Jaha. Testaillaan vähän snowbikea tänään. Tässä ei ihan kauheasti ole tota jarrutustehoa, kun tässä ei oikeastaan ole jarruja. Helpottaisi, jos olisi niinku vaikka 5 senttiä pidempi kuljettaa, niin pääsisi tähän pyörän kyytiinkin. No, ei ole niin justiinsa. Kyllä toden teolla tämmönen Winter Wonderland. Ei mulla muuta, tämmönen superlyhyt klippi snowbikeista. Mä luulen, että mulla bensa loppuu kohta. Okei. Sellainen setti sitten. Varovainen saa olla. Jos ei olisi ketju tippunut, niin toi olisi mennyt toi pyörä tätä kärryä päin. Tappunaru olisi tosi hyvä idea tällaiseen. Mä en tiedä kyllä miten tää voi pudota, kun tää ei ole yhtään löysää tää. No, en tiedä. Mitä sillä nyt tekis? Pitäis mun ottaa tuolta toi lukko sitten irti vai? No, ei voi mitään. Mä käyn jostain keksin pihdit ja heitän kypärän menee ja näin. Niin ehkä se joskus vielä saadaan selvitettyä tosta. Täytyy pihdit hakea, niin saa ketjun pois ja sitten uudestaan paikalle. Huhhuh, mikä show.